huikeet. Siis aivan uskomattomat siis sanat on. Nyt teillä on mahdollisuus tehdä soppariton Maikkarin kanssa ja mennä chat-juontajiksi. Koska te nähdään siellä telkkarissa? Riippuu ihan Maikkarista. Niin, riippuu. Ja mulla saattaa olla sitten muutto tänne Helsinkiin, että mä en siis asu täällä. Eikö ollut Joensuussa? Kyllä, kyllä. Okei, no meinaatko teet siis samat ja asunnon täältä jo? Katsotaan. En paljasta vielä kaikkea. Mikä teistä tekee hyviä chat-juontajia? Varmaan just se aitous. Me ollaan erilaisia. Joo, siis kyllä se, että on aito oma itsensä, niin sillä näköjään pääsee pitkälle. Olette se paljon kattonut chattia, että olette se ehtinyt jotain. Miten siellä pitää toimia tai vai meinaatte sitä ihan puhtaasti omaa juttua? Puhtaasti omaa juttua. Siis mä en ole todellakaan kattonut, että ihan on lonkalta vedetty ja improttu. Mikä sai teidät lähteä tähän kisaan mukaan? Mua kiinnostaa media-alan hommat, niin mä haluan lähteä tätä kautta sitten kokeilemaan siipiäni. Mun työkaverit sanoo, mä aina heitän siellä hauskaa läppää ja teen kaikkia tempauksia, niin jos työkaverinakin yövuorossa mainoksella, että Henkka, tohon sun pitää hakee, ja mä kun oon niin yllytyshullu ja elän tunteiden mukaan, niin mä sitten hain ja näköjään kannatti hakee. Kannatti hakee? Joo, kannatti siis. Sanokaa vielä, mitkä on teidän tulevaisuuden haaveet? Rikas ja lihava. No siis elää terveenä ja onnellisena. No miten te menette juhlia tänään? Et onks kunnon bileet tänään vai onks vähän rauhallisempi vai mitä? Kunnon bileet, viinaa tiskin. Kyllä kai sitä pitää vähän juhlistaa. Nyt meillä on kunnon juomamukitkin. Niin meillä on nyt tämmöset aivan huikeeta. Yes, onneksi olkoon ihan mielettömästi vielä. Kiitos.